Onks nykyään Mersutsusta ihan liian nuhapumppuja? No tästä vehkeestä löytyy se vanha kunnon V8. Kyseessä on vuoden 2017 C63S AMG, jota on vielä aika hyvällä maulla laitettu. Mennään heti siihen parhaan päälle. Konepelialta löytyy 4 litran biturbo V8, jota on vielä RS Karagen toimesta pikkasen kutiteltu. Eli vakiona tää tuottaa 510 heppaa, mutta tässä löytyy vielä vähän enemmän. Takaveto ja 7-vaihteinen dual clutch vaihteisto vietää vakiona 0-100 3,9 sekuntiin. Eli voit vaan kuvitella, kuin nopea tää nyt on, jos osaat ajaa. Ja hyvät naiset ja herrat, nauttikaa Titaniputkiston orkesterista. Sisällä sua hemmottelee täysnahkan verhoilut sähkösäätöiset urheiluistuimet, panoraamakattoluukku, IWC-kello ja aika räyheen näköinen urheiluratti hiilikuitusomisteella ja valtavilla läppävaihteilla. Sekä totta kai burmesterin äänentoisto, koska Mersu ei ole Mersu ilman burkkia. Ulkoa löytyy kaikkea pikkukivaa. Hiilikuitu etuspoileri, Diamond White metalliväri KV Sport alustasarja, mukautuvat LED-ajovalot, aika pirun makeet 20-tuumaiset Vossenin alut, punaiset jarrusatulat, hiilikuituhelmat sekä vielä hiilikuitu takaspoileri ja takadiffuusori. Näiden lisäksi vielä 360-kamera, keylessi ja AMG Driver Package, joka nostaa huippunopeuden 290 km/h, eli ei kannata päästää kassukortiton flegeä tän rattiin.